Moikka ja tervetuloa tähän uudelle YouTube-videolle. Me ajateltiin tänään kuvata Q&A, koska me ei olla sitten kesän jälkeen kuvattu tämmöistä videoa, niin nyt on hyvä ottaa vähän sekä kahvilakysymyksiä että vähän kaikennäköisiä kysymyksiä. Ja Instagramiin ja TikTokiin tulee niin paljon koko ajan kaikkea samantyyllisiä kysymyksiä, niin hyvä tälle yhteen videon purkaa kaikki ne, mitä on kysytty meiltä. Muista pistää kanavatilaukseen ja muista pistää tykkäys ylös videolle. Muista ottaa meidän muutkin somet haltuun. Instagram on Ritabi ja Jaakob Ryssänen. Ensi vuonna tulee todellakin kahvila. Se on ainakin varma juttu. Kyllä me ollaan sen verran jo sitouduttu ehkä tohon. Tosi outoa, jos meille ei tulisi, koska me ollaan... Tuntuu, että me eletään ja hengitetään sitä koko ajan. Niin olisi tosi outoa, että jos nyt me oltaisiin, että joo, no nyt ei tule enää kahvila, koska me tiedetään, että se on meidän juttu. Niin miksi turhaa lopettaa se, jos me tykätään sit niin paljon? Ja joka vuosi haluaa kuitenkin kehittää ja viedä sitä eteenpäin. Ensi vuonna on ainakin odotettavissa myös jotain uutta. Lapset oli arkisin päiväkodissa ja sitten toinen meistä oli aina kahvilassa ja toinen oli lasten kanssa. Kiireellisimmät ajat, kaikki tapahtumat ja viikonloput, niin oli sille, että me jouduttiin välillä pyytää jotain hoitamaan lapsia, jos meidän piti olla samaan aikaan töissä silloin. Mutta pääsääntöisesti se meni kyllä niin, että toinen oli lasten kanssa ja toinen kotona, siis töissä. Joo, ja sitten jommankumman meidän vanhemmat aina hoiti lapsia. Mä luulen, että meidät pitää yhdessä kyllä aika pitkälti samanlainen arvopohja, mikä me omataan, samanlainen tausta. Me ollaan tunnettu niin pitkään, että meillä on se silleen pikkuhiljaa elämä rakentunut yhteen. Ehkä iso juttu mun mielestä on se, että me tunnetaan vaan toisemme niin hyvin, koska me ollaan kohta tunnettu lähes 10 vuotta. Kyllä se niinku jostain kertoo, että kyllä sitä oppii jo tuntemaan toisensa ja silleen, että niin. Aika hullua oikeasti ajatella, että 10 vuotta. Meikin puolet. No ei kyllä. Ei, onko se puolet? On se melkein, no, siis melkein. Meidän yhteinen juttu on varmaan työt. Arki. Meillä on semmoista, mitä yhtä tiedätkö semmoista juttuja. Mun mielestä jaetaan jo aika paljon samoja juttuja. Ja mun mielestä on tosi mukavaa, että sit harrastukset enää niin sulla omat ja mulla omat. Niin. Tai että me ei tehdä niitä yhdessä välttämättä, koska me tehdään kaikki muu yhdessä. Jep, mä oon kyllä samaa mieltä. Tää on vähän haastava ehkä vielä toteuttaa, koska Bruno ei vielä puhu paljonkaan mitään. Ehkä Iisakin kattoi, voisi olla aika hauska katsoa, mitä se vastaa. Pistä tykkäys videolle, jos sä haluut tästä talven aikaa tämmösen video. Mä en leivon leipää ja en oo ikinä kokeillut ja mua ei oikeastaan ehkä se hirveästi kiinnostakaan. Jos sä avaa pullissa ja näissä, niin mä teen ne leivät. Hapajuuresta muuten tuli mieleen, että mä oon rakentamassa verkkokurssia siihen liittyen. Mä haluun opettaa kaikki kiinnostuneet leipomaan hapanjuuresta leipää, tortilloja, kaikkea mahdollista, mitä niistä voi ikinä tehdä. Joten pysykää kuuloilla kaikki, keitä tää asia on kiinnostanut ehkä pidemmän aikaa, koska mä haluun auttaa teitä oppimaan samaan, minkä mä opin. Siihen kurssiin kuuluu se hapajuuri, joka on tosi siisti juttu. Jep. Että ei tarvitse tehdä sitä alusta asti, vaan mä postitan sen teille. Kommentoi alas, jos sua kiinnostaa tämmönen, koska mun mielestä on niin siisti juttu. Ja mitä mä itse olen nopeasti tässä ynnäily, niin suurin piirtein ajan kanssa te, jotka tuutte ostaa sen kurssin, niin tuutte säästää rahaa siinä, koska sitten ei tarvi enää kaupasta ostaa tiettyjä tuotteita. Siis se on aivan järjetön säästö, mitä me ollaan jo tehty sillä, että mä oon leiponut itse kaikki leivät. Ja sitä kun oppii enemmän, niin sä pystyt hyödyntämään sitä niin moneen. Mutta siitä lisää vähän myöhemmin. Tätä on aika vaikea silleen miettiä, että kumpi tekee enemmän. Me tehdään tosi saman verran. Eikä me lasketa meidän työtunteja. Periaatteessa kun toi on se kesäsesonkin aika, niin me ei edes pystytä siihen, että lasketaan nyt tunnit, mitä me ollaan töissä, vaan molemmat tekee sen ja antaa sen, mitä tää jaksaa, ja sit se riittää toiselle. Se olisi kyllä tosi hullua, että jos me ruvettaisiin laskemaan tuntea, että kumpi olisi enemmän töissä, koska siinä ei olisi mitään järkeä ja ei se ole silloin niin kuin semmoista toimivaa yhteistyötä meidän välillä, jos me kilpaillaan, että kumpi tekee enemmän töitä. Suurin piirtein tehdään yhtä paljon ja meillä se on enemmän silleen päin, että kumpi saa olla töissä. Että kyllä me aika pitkälti itse halutaan siellä olla. Että sitten toisen pitää toiselle sanoa, että nyt kotiin lepäämään. Meidän työroolit on niin... Ehkä ennen se jakautui enemmän silleen, että mä leivon ja sä teet enemmän tuommoista talonmiesjuttuja tai pihahoitoja ja sun muuta. Viime vuonna sä aloit leipoa kanssa.
joten se on aika menee tasaan nykyään. Ehkä on enemmän silleen, että sä hoidat kuitenkin enemmän niitä pihoja ja mä teen esimerkiksi juustokakkuja, keksejä ja tämmösiä. Mutta joo. Siinä. Tehdään niitä, mitkä tuntuu itsestään luonnolliselta. Ja mä en edes osaa selittää, kun meillä toimii sekin niin hyvin, että emme ikinä jutella kahvilla kesällä, että no mä nyt teen tää, niin tee sä nää jutut, vaan että mä tiedän, että mitä Rita on tehnyt sen hänen työputken aikana, vaikka mä en kysy, koska mä tiedän Ritan vahvuudet ja mä tunnen sen niin hyvin. Ja mä tiedän taas, että mitä Rita ei ole tehnyt, niin sit mä pystyn tehdä sen oman tonttini hoitaa hyvin ja Rita ei myöskään multa kysy ikinä. Aamuisin kyllä useasti on silleen, että nyt vois kyllä jäädä vielä nukkumaan, että väsyttää tosi paljon. Mutta sitten kun sinne leipomoon pääsee ja pääsee siihen niinku aamurytmiin, niin sitten kyllä niinku on semmoinen jes-olo, että tästä lähtee. Alkukesästä on joka aamu innoissaan. Mutta sitten kun tahti vähän kiihtyy siellä ja kaikki on raskaampaa ja tälleen, niin se alkaa myös väsyttää. Ehkä silloin enemmän niitä päiviä kuin olisi, että ei niinku jaksaisi. Mutta joka päivä haluaa kuitenkin mennä. Ja... sitten asiakkaista saa niin paljon virtaa ja energiaa, niin... se ruokkii sitä jaksamista koko ajan. Koska se on ikävä, jos tulee semmoinen, että oikeesti on... Koska niitäkin päiviä oli siellä, kun oli ihan loppu, tiedätkö? Ja sit se ärsyttää, että sä et pysty antaa sitä, mitä sä haluisit antaa, tiedätkö, asiakkaille ja muuta. Niin ehkä semmosia haluaa välttää, mutta ne kuuluu kans siihen. Niitä on... ei ole vaikea pitää kahvilaa kahdestaan kesällä, että kyllä se niinku aika luontaisesti meillä menee. Mutta sitten tuo, niinku, miten meidän yhteinen aika, niin eihän sitä oikeastaan ole. Kesällä sitä ei ole, että se sit paikataan niinku tälleen muuten vuodesta ja just lähdetään lomalle yhdessä. Jep. Näin. Meidän piti kyllä käydä jossain festareilla tai tälleen tänä kesänä, mutta sitten kun niiden aika oli, niin me oltiin, että me ei vaan pystytä täältä lähteä täältä kahvilasta. Meillä on niin kovaa kiire täällä, että meidän on pakko olla täällä. Päätettiin sitten, että me tehdään tää kesä täysillä töitä ja sitten levätään kesän jälkeen. Pojat on kyllä innoissaan kahvilasta. Ne kyllä puhuu kesän ajan siitä koko aika. Mm. Ehkä totta kai senkin takia, koska me puhutaan siitä koko aika, niin sitten se tarttuu niihin. Isak halusi koko kesän pitää Ronttopuisto teepaitaa. Joo, se ei suostunut pitää muita. Meillä on hirveä kasa kotona näitä teepaitoja. Aina piti päiväkotiinkin laittaa Ronttopuisto teepaita, mutta mikä parasta, niin Isak mainosti samalla ja sieltä tuli paljon ihmisiä käymään. Siis niin, varmaan kaikki Brunon ja Isakin hoitajat kävi päiväkodissa, niin musta tuntuu. Ei päiväkodissa, vaan siis kahvilassa kävi. Isakin ensimmäinen sana oli kiitos ja Brunon ensimmäinen sana taisi olla kakka. Aika lailla, joo. Sitä on aina yksi kysytymmistä kysymyksistä ja mähän ymmärrän, että miksi tätä on kysytty tällä kertaa noin 26 kertaa. Halutaan lisää lapsia. Me ollaan puhuttu tästä monta kertaa, että ehkä semmoinen 4-5 lasta voisi olla aika optimi. Pieni perhe, mutta sille normaalissa mittakaavassa niin iso perhe. En mä tiedä, onko se iso perhe vai pieni perhe, mutta mun mielestä on semmi pieni perhe. Mulla tulee enemmän kyllä hyviä asioita mieleen kuin huonoja. Mun mielestä lestadiolaiset omaa tosi hyvät arvot lähtökohtaisesti. Mm. Ja ehkä se yhteisöllisyys on siellä se, mikä niinku on ehkä isoimpana läsnä. Ja no, mitä sä sanoisit, että on parasta? Kaikilla tutuilla ja näin, niillä isot perheet, niin on paljon ihmisiä ympärillä. Ja sit mullekin on paljon serkkuja. Tai nuorempana just se oli vahvasti silleen positiivisena, kun oli paljon serkkuja. Niin oli joka kaupungissa sukulaisia tyyliin. Se on kyllä totta. Aina oli samaikäisiä kavereita ja tälleen. Tämänkin aiheen ympäriltä meitä pyydetään jatkuvalla syötöllä kokonaista YouTube-videoa, että missä me selitetään meidän taustoja ja kaikkea mahdollista. Mutta ehkä joskus kommentoi alas, että haluaisit sä kuulla. Ja me ei vielä kyllä tiedetä, halutaanko me itse tehdä sitä, mutta meidän pitäisi sulatella asiaa. Me ollaan mietitty 4 vuotta, mutta ehkä niin. Mietitään. Monihan luulee, että me ollaan naimisissa jo. Siis yllättävän moni luulee. Vaikka... kahvilassa aina joku tulee, missä sun vaimo on? Mä vaan kotona joo. Mä en näy kertaakaan kehännyt sanoa, että joo, että me vaan seurustellaan. Mä on tosi vaikea sanoa, koska minä hänen kosi. Ollaan me puhuttu asiasta paljon ja kyllä me ollaan suunniteltu jo häitä ja kaikkea. Joo, häät meillä on niinku ihan ready. No ei oo vielä, ei me vielä tiedetä pitäisikö me ulkomailla vai Suomessa. Rahat jo niihin valmiina. Mieli ruveta puhua, että minkälaiset häät meille tulee, mutta meille tulee jotenkin niin spessut ja siistit häät. Hmm.
Mutta niistä sitten, kun se on ajankohtaista, ei ole vielä. Tähän me vastattiinkin jo, että me ollaan tunnettu noin 10 vuotta. Niin. Me tutustuttiin ehkä siinä 14-15 vuoden aikaa. Me tutustuttiin sillä tavalla, että Rita tuli käymään mun vanhempien luona hänen kavereiden kanssa. Ja sit mun isoveli ja Ritan sisko tunti toisensa. Ja ne oli hyviä kavereita. Ja sit Rita, meidän isä ja äiti teki teidän kaveriporukalle niin kuin iltakaakaut. Ja sitten Rita istui mun vastapäätä siinä pöydässä ja me tutustuttiin sit siinä. Mikä sun ensi ajatus oli? Ei mitään hajua. Mä ajattelin sut sitten Snapissa kaveriksi ja sitten mä laitoin sulle viestiä, että tuu käymään meidän. Mun vanhemmat lähti reissuun. Niin. Sä olit salaa sit meidän viikonlopulla. Ei, mun äiti toi mut. Niin, mut siis meidän vanhemmilta salaa. No mä en usko, että me oltais tässä, jos olisi ollut jotain ylitsepääsemättömiä asioita. Onhan elämässä tapahtunut paljon kaikkea isoja asioita ja vaikeita aikoja ollut, mutta musta tuntuu, että ei elämässä ylipäätään ole mitään ylitsepääsemätöntä. Mä en ainakaan usko siihen, että kaikesta voi päästä yli ja näin. Jos kiinnostaa, niin mä annoin muuten kesällä Helsingin Sanomille haastattelun mun taustasta, mitä vaikeita asioita mulla on ollut. Jos haluat, niin käy lukaseen. Saadaan sosiaalisesta mediasta rahaa ja ne tulolähteet koostuu offline-markkinoinnista eli alekoodeista. Mä teen pääsääntöisesti TikTokiin ja Instagramiin kaupallista sisältöä, mutta enemmän ehkä TikTokiin, että siellä mun seuraakin joku 130 000 ihmistä. Ja joo, yritys ostaa multa sen näkyvyyden, mun alustassa niille paikan ja mä teen niille käsikirjoituksen video ja kuvaan sen ja suunnittelen ja bla bla bla. Ja saa sen X-näkyvyyden sille videolle. Lisäksi YouTube-mainostulot. Se koostuu aika monesta niinku eri virrasta tulee se raha somessa. Plus sä teet sitten yritykselle myös sisältöä. Sisällöntuotantoa. Sitten mä teen suoraan konsultaatiota yritykselle, että miten sosiaalinen media toimii, koska mulla on sille aika hyvä kokemus, että miten tää toimii, kun mä oon tehnyt tätä vähän yli 7 vuotta nyt täyspäiväisesti. Oppinut vähän tietämään, että mikä niin kuin toimii ja mikä ei, ja sitten vähän tullut semmoista rohkeutta, että uskaltaa myös ehdotella muille yrityksille kokeilta rajoja. Kesäkahvilasta jäätiin voitolle myös tänäkin kesänä. Tämä oli itse asiassa paras kesä tähän mennessä ja se on kyllä kiva huomata, että joka kesä on ollut toistaan parempi. Sehän näyttää vaan, että me ollaan menossa oikeaan suuntaan ja tehdään joitain asioita ainakin oikein. Meidän kahvila on voitollinen pääsääntöisesti sen takia, koska me itse leivotaan kaikki ja me tehdään suurimmat niin. Osat, tai me ollaan lähes koko ajan itse siellä töissä. Et siitä se pääsääntöisesti johtuu, että miksi meidän liiketoiminta on voitollista. Se on kyllä totta. Koska jos meillä olisi enemmän työntekijöitä tai otettaisiin kaikki valmiina helpoimman kautta, niin se kyllä näkyisi myös siinä. Mutta se ainakin leipomiset on semmoinen juttu, mistä me ei haluta tinkiä, joten sen takia me tehdään ne itse. Eikä sitä, ei se rahan, en mä ajattele itse rahaa siinä, kun sitä leipoo, vaan ehkä enemmän sitä, että se on oikeasti paljon parempaa. Ja sitten, että se asiakasvirta on jatkuvaa myös sit seuraavina kesinä, koska asiakas on saanut hyvät leivonnaiset ja jos taas se saisi jotkut pakkasleivonnaiset, niin mä en usko, että se tulisi enää tulevina kesinä meille. Et meillä on tosi hyvä se prosentti asiakkaista, jotka tulee myös seuraavana kesänä. Tää Q&A rupesi olemaan tässä ja olisi kyllä voinut vastata vielä moneen kysymykseen. Sulla jäi jotain vielä, mitä sä haluaisit kysyä, niin laita kommentteihin, niin me otetaan ne ensi kerralla. Ja voitaisiin tehdä vaikka part 2 heti, kun päästään Suomeen. Koska tähän Q&A-videoiden tekeminen on tosi mukavaa, mä tykkään tästä. Mut kiitos, kun sä katsoit tämän videon. Nähdään taas ensi videossa. Se on hei hei! Moi moi!